Tää on muuten päivä. Onks siisti? Tää on päivä suuri jälkäinen. Kui iso kala sieltä mahtaa oikein tulla? Tervetuloa hei jäälle. Tiedätkö mihin tänään lähdetään? No. Me lähdetään pilkkimään ahventa. Me tuolla jäällä kuljetaan semmosella spesiaali kulkuneuvolla, niin lähdetään katsomaan miten matka taittuu. Terveisiä meren jäältä. Tuuli ja tuiverus käy. Yli 10 metriä sekunnissa puhaltaa tuuli, ollaan merellä. Ja täällä on nyt hei avannon äärellä 9-vuotias Kontsu. Miltä elämä näyttää tänään? No ihan hyvältä. No se on hienoa, kun sä pääsit pilkkireissulle mukaan. Ja tämän päivän tarkoitus olisi pilkkiä ahventa ja katsoa sitten, tuleeko sivutuotteena muita. Ja mukava päivä on tulos, niin kuvaillaan tässä ja seuraillaan Kontsun kalareissuun. Terveisiä täältä Vaasasta. Tuossa on meidän ajopelit, eli kuljetaan moottorireellä ja sitten kun oikein tuivertaa, niin käydään tänään vielä tuommoisessa pilkkiteltassa ja pistetään lämpö päälle. Käykö sä Kontsu kesällä kalassa? No, kyllä mä joskus Jikkailuun vai hauen kalastusta? Me saamme heitellä iskan kanssa. Joo. Se on parasta, mitä isä ja poika voi yhdessä tehdä, niin on lähteä kalaa. Onko sä saanut enemmän ja isompia kaloja kuin iskä? No en mä tiedä. Kun mä luulen, että iskä kuitenkin ottaa vielä mua. Mut silloin hei, 30 vuotta kotikenttä etuu, niin se voi johtua siitäkin, mutta sä oot nuori mies, niin sulla on aikaa kalastaa. Pilkki siiman päässä, kontsutekniikkaa, pientä rauhallista nostoa ja välillä pidetään paikallaan. Ja nyt on, hei sit vaan. Täällä on ahvena! Täältä! Kato! Komia ahvena! Sieltä! Haluatko sä viedä kotio vai päästään takaisin? Se meni sinne. Yeah. Hieno homma hei, onnittelu, nyt on ahven ja katsotaan sitten mitä tässä päiväpäätteeksi vielä me saadaan. Yeah. Ei muuta kuin samaa rataa, hieno hyvä homma. Kontsu. Päivän yksi kohokohti eli evästauko, sä sait tortillaan mahaa ja mitäs siellä on? Ja hyvää ja lämmittää. Joo. Se on justiinsa, näin saadaan veri kiertää. Ja sit otetaan vielä semmonen iltapäivän pikkupisto. Jos me vielä ahven saatais siiman päähän, niin oisko se niinku päivä hienosti polukas. Joo. Hieno. Onks siisti? Tää on iso, saatas vaan. Kui iso kala sieltä mahtaa oikein tulla? Tää on iso, saatas vaan. Isompi purrakki. Siinä on isompi kävi. Kyrkinä siellä. Mä ihmettelen. Voi haa. Kuinka, onko se näin iso alaa saanut ennen? Sun elämän suuri kala. Jäältä löytyi tämmönen suksilla kulkeva teltta. Kurkataan sisään. Hyvää päivää, saako tulla? Saa. Morjesta pöytää. Siellä on kaksi pilkkimestä. Onko kylmä? Ei. Hei, tää on makee. Siellä on kaasulämmitin, eli pilkkimiehet pysyy lämpöisenä koko päivä. Pystytkö sä meille kertoa sun parhaimman pilkkimuiston, mitä sun koko elämän aikana tapahtui? Ehkä tää. No mä sain aika iso haue.
se on meinaa sitten viimeisen päälle. Elikkä sulla oli siellä pilkki siimapääs ja sä katsotaan sun tekniikka, elikkä pienillä nostoilla ja sit se pamahti kiinni. Siinä taisi alkaa sydän vähän hakkaamaan. Justiinsa. Nää on hei niitä hetkiä elämyksiä, mitä täältä jäältä haetaan ja Nyt on kalastuspäivä takana. Meillä oli ihan käsittämättömän mukavaa. Mä sain olla koko päivä Konradikas tuolla jäällä ja oli aika tuuli ja tuiverus ja melko se kylmä. Tuliko sulle vähän jää? Oliko jäässä yhtään? No ei ollut kylmä. Siellä oli joissain kohtia kyllä kylmä. Joo, se kun välillä viima tuli, mutta sä kyllä olit hyvin pukeutunut ja varusteet oli sit viimeisen päällä. Ja tiedätkö sä, miksi me istutaan nyt tässä? No. Nyt on palkintojen jaon aika. Elikkä mä seurasin sua jäällä. Sä olit reipas, sä opeit nopeasti uusia juttuja, sä halusit koko ajan pilkkiä ja touhata ja menit. Sä olet ansainnut nyt Kalakingin arvonime. Ja sitä ihan jokainen tuo sälli saakkaa. Ja nyt tänään susta sellainen tehdään. Ja mulla on täällä sulle oma tämmönen Kalakingin paketti. Ja ensinnäkin siihen kuuluu Kalakingin snappäkki. Näin, ole hyvä, sä voit vetää se päähän heti. Viimeisen päälle, hei, mies on Niko Veistos. Ja sit on tämmönen vieherasia, siellä on vähän pilkkiä ja siellä on jigiä ja heittoperhoa. Ja sit on vielä kalamittatarra niille isoille kaloille. Ja nyt kun susta tullu Kalakingi, niin sä oot esimerkillinen nuori mies. Sä pyydät kavereita kalalle. Ja sä oot nyt se koulun kuulein kaveri. Ja hienoa, että pääsit kalaan. Kiitoksia paljon. Ja nyt sulla on mahdollisuus sanoa hei terveisiä koko Suomen nuorisolle. Kamera käy, ole hyvä. Käykää kalassa ja pyytäkää kaverit mukaan.